kaikille. Nyt mä avaan taas pakettia. Ja tää on siis lahjakkaalta. Ja joo. Eikon alta avaamaan. Ja silleen. Tää on aika paljon teippiä tässä. Ja joo. Mä odotan ihan super paljon niitä kaikkia. Nyt tulee mitä täällä on. Muistakaa pienempi muuten peukkuun pystyä tykätä tästä paketin alasvideosta. Ja muistakaa tätä mun kannattaa tilauksessa. Ja silleen. Tämmönen slice sitä. Joo. Sitten täällä on näitä pientä. Vaikka tää on kaikki kiva, mitä on kivattu. Missä vaiheessa auttais? Autetaan vaikka ihan ekana. No jäähämähäkki. Ja tää on siis ihan vaan keräilyyn tällaisia. Eli tämmönen jäähämähäkki. Ja ne on ihan vaan keräilyyn, eli ei ole joutuvasti mihinkään muuhun tarkoitukseen. Varmaankaan. Tätä mä nyt jäähämäkki. Slays Eldradier. Se resursin oikein väärin taas. Sitten on lumisusi. Ja se lumisusen suden kuva on niinku tossa. Koska se on niinku tossa paketissa, niin sen kuva on sit tossa niinku. Noin. Otaisin koko tonne. Sitten täällä on siitä tämmönen jäälohakaari. Oiks tää nyt mikä tää lukee? Oiskarakon eli jäälohakaari. Se on tämmöisessä kutsissa oikein. Sitten tää on auki. Kuin mikä? Ja sitä on toinen käsi irtunut. Tää on epäivätön niin kallis, mitä mä silloin ihmettelin, että mitä tää voi maksaa 27 kotelta. Mutta tää on siis laavaskorpion hyyko, niin jotenkin pelottavan näköinen. Mä en siis oikein oo nyt tekemään skorpion näyssä. Mä en toivottavasti pelottavan tuku hämiksekin. Että ei hämääkin niin valtavia kai oo. Mut siis... Joo, alkaa siis valittaa. Mä oon tämmönen. Mut siis joo. Sit sen jälkeen mennään näihin Brewer. Nyt hienosti lausuttuna. Eli mä nyt sit innostun ostamaan näitä Brewer juttuja. Mulla ei ikinä ollut tässä. Ja nyt oli ihan ensimmäinen ihan super upea ukkeli. Eli tällainen. Onks siis niinku ohjat? Ei kun on siinä jo ohjatkin. Eli tämmönen. Ja joo. Sitten tässä on tää aita. Aita tohon demos. Sitten tässä on riimu. Ja lahjakas on aina ihan super kiva, koska saattaa aina... Ootakaa, te kohan näette. Sitten mä osin tämmösen riimu. Sille hevoselle. Ja sitten tätä on joku tämmösen kivan yllätyksen. Ja nyt täällä on tämmönen
tällainen valas. Sitten täällä on itse hevonen. Nää on siis ihan ihkoekat hevoset. Eli tällainen. Tää on siis mun mielestä Morganin hevosen ja arabialaisen risteytyshevonen. Tai siis Morab. Ja tässä lukee niin kuin Morgan ja arabian hevonen. Joo. Eli tämmönen. Ja tää tuntuu aika kevyeltä. Mun mielestä nää on aika kevyitä. Sillä on ihan superhienoja varmaan niin kuin esille laittaa. Ja nää on ihan superisojakin. Niin kuin Sleissiin verrattuna. Mulla on joku Sleis-heppo tässä. Käden ulottuvilla. Toivottavasti kaikki vahtuu tuolta. Mut siis tässä on niin kuin vähän niin kuin koko vertailu. Ihan super paljon isompi. Joo, siis toi ukkelikin on varmaan niin kuin tää hevosen kokoinen. Se on isompi kuin tää hevonen. Mut siis joo, paljon isompia on kuin toi. No ei niinku oikeeseen hevosen enemmän mittasuhteet. Sitten tämä tälli. Sitten meillä on talli. Ihan sairaan hienoa. Vau. Wow. Ja siihen siis saa noin niinku yhdisteltyä. Niinku kaksi tallia sit tolleen. Ihan sairaan hieno. Tää on siis varmaan osissa. Mä en tiedä miten tää kootaan. Lukessa niinku suomea. No ei tietenkään lue. Eihän näissä niinku ikinä lue suomea. Niin sillä, mutta ihan sairaan hienoo. Nää on siis näin Brewer Classic tuja. Sit sen jälkeen täällä on nää, mitkä nää? Nää saa ilmatteeksi, kun tilaa jollain hinnalla. Niin, mutta joo, eli tämmönen Sleis varsa. Tämmönen pintavarsa. Ja sit tää oli mammutin poikane. Oliks se aina kolle tai jotain joku tämmönen? Mammutin poikane. Mun mielestä oli mammutin poikane. Ja sitten täällä on suklaa. Pandan suomisuklaa. Ja sitten on se valas tosiaan. Ja ne on siis ilmaisia, mitä saa kun tilaa jolla hinnalla tai summalla. Miten se nyt sanoo? Mutta siis joo. Ja tällaisia kaikki ihan super ihania juttuja. Nää on siis ihan oikeesti ihan käsittämättömän upeita. Nää rare hevoset ja joo. Mutta siis kaikki on ihan sairaan ihanaa ja kivaa. Ja näitä tulee aika varmaan kohta suomista ikkunoista. Sit kun mä oikeesti ostan näitä kirjaimia. Tai tästä ihme. Koska nää on siis paljon oikeesti kalliimpia kuin Sleis. Hevonen maksaa no ehkä siinä niinku riippuu vähän niinku hevosesta, mutta sit varmaan sit 7-10 euron välein. Mutta on niinku 20 hollia tämmönen hevonen. Ja sit jos ostaa niitä sellaisia Traditionals sitä, niin sitten se on niin kuin ihan menee yli 50. Riippuu minkä niistä ostaa, mutta joo. Eli sellaista. Muistakaa paljon pyökkupyssyä, tykkää sitä paketin avausvideoista, muistakaa tilata mun kanavalla tässä tilauksessa. Ja joo, kaikkea tämmöistä kivaa tuli tästä. Ja sitten mä vielä vaan näin, niin tästä on super ihana rätsukka. Ja kaikkea muut ihan kiva. Mut joo, eikö mä mennä ensi videoissa. Kiitos, kun super paljon kaikille tilaajille. Se olisi ensi video. Moi moi!